Moi, mä oon Katja ja mä aloitin vasta blokkaamaan nyt tänään ja sellaista. Ja tää on mun ensimmäinen video, joten älkää ihmetelkö, että tää on niin outo, että mä en keksi mitään, mitä mä voisin tässä sanoa. Mutta joo, mä voin vaikka aloittaa mun kaikista tavaroista tai parhaimmista ja mä aloitan pättimeistä. Elikkästi odottakaa. Ne lähtenyt mun käteen. Joo. Tässä on niinku, mä voin kertoa nää tarinat, miten nää on saapunut mulle. Tässä on niinku tää Britney Spearsin tämmönen hajuvesi. Tää mä ostin laivalta. Tää on aivan ihana. Kannattaa ostaa vaan. Niin. Ja sitten mun kaikista kuningatar Lady Gagan parfyymi. Tämänkin mä ostin laivalta. Se 50 millinen tämä on. Ja tämmönen Adidas juttu. Tämänkin mä ostin laivalta. Ihana. Mulla on kyllä enemmänkin parfyymi, mutta mä oon alakerrassa, niin. Sitten tässä nyt on nämä isommat pullot. Mulla on pieniä testereitä niin paljon, että en jaksa näyttääkään. Tämmönen, mikä Love Jennifer, joku tällainen tosi pahan hajunen, että en kyllä suosittele ostamaan. Tällainen joskus pienen halunnut. Ja paras Havsan. Rakastan tätä hajuvettä ihan. Niin, siinä ne oli isoimmat. Ja alakerrassa on vielä lisää, mutta sitten mä en jaksa hakea niitä. Sellaista. Ja mähän on tietenkin Lady Gaga fani. Että älkää sitten ihmetelkö, jos mulla on kaikkea Gagan tuotetta. Kaikki julisteita seinällä. Mut mitä mä tuossa vielä enää kertoisinkaan. En varmaan mitään. Mut joo. Moikka!